tiedä mitä olet kuullut. Tämä on mitä sinun täytyy kuulla. TGT-maksuton avoin keskeisellä paikalla. Porin kävelykadun varrella. TGT nyt se on täällä. TG-tila tarjoaa sinulle tilaisuuden toteuttaa omia ideoitasi näyttävästi ja näkyvällä paikalla. Oli kyseessä sitten tapahtuma tai näyttely. Tämä inspiroiva tila tarjoaa teoksille ikkunapaikka Porin sydämessä ja ainutlaatuiset puitteet luoden ja yhteistyön kukkimiselle. Lyhyesityksille ripustettaville